Miten Teamsissa voi viitata? Voit tehdä esimerkiksi seuraavalla tavalla. Liikuta hiirtä, jotta saat tämän palkin esille. Tästä näet osallistujat ja tässä on keskustelu. Jos oppilas haluaa viitata, hän voi esimerkiksi valita jonkun emojin täältä. Tällöin tähän rekisteröityy ajankohta, ja koska tämä on aika hauskaa, niin kynnys viitata on ehkä hiukan alhaisempi. Opettaja taas näkee sen tällaisena, eli tässä on oppilaan nimi ja kellonaika, ja nämä viittaukset tulee tietysti aikajärjestyksessä, ja opettaja voi siinä samassa aikajärjestyksessä antaa oppilaiden vastata tai kysellä.